This is Sparta! Yippee-ki-yay, motherfucker. Go ahead. Make my day. You should just sit there and bleed a while before you taste some real pain. I ain't got time to bleed. Keep you calm. Your respect is good enough for me. Are you not entertained? Are you not entertained? Man Up Podcast. Miehisen energian mittari. Tervetuloa Man Up Podcastiin. Tämä on Miehisen energian mittari. Minä olen hostisi, tai yksi hosteistanne, Michael Starbuck Maijalahti, Suomen ammattilaispaini pioneeri, ja mun sitten co-host, toinenkin, siis herrasmies tässä vieressä, on Antti Nevalainen, Euroopan ja Suomen voimannoston mestari. Terve, terve. Tai niin kuin mun setä sanoisi, mun setä Seppo sanoi aina, että tervepä terve. Terve, terve. No niin, tervetulemasta. Täällä sitten ollaan Miehisen podcastin äärellä taas kerran. Me saatiin niin hirveän hyvää vastaryöppyä siitä viimeisestä meidän siis debyyttipodcastista, mikä viime viikolla tehtiin, että nyt on, niin kuin voi sanoa, että niin kuin hyvällä rintaäänellä voidaan jatkaa tästä. Joo, siis me tietenkin tuossa mietittiin, kun lähdettiin tekemään, että mitähän tästä seuraa. Ja tietenkin, kun sä lähdet puhumaan sillä totuuspuheella, mikä ihmisten elämästä puuttuu niin kuin aivan täysin, ja tuot tämmöisen miehisen mallin sitten siihen, että miten puhutaan asioista niiden oikeilla nimillä, niin se on ihan varma juttu, että jossakin älähdetään ja kunnolla. Mutta sitten tuli yllätys heti seuraavana aamuna. Mulle soittaa miespuolinen turpaanvetäjä, joka sanoo, että herra jestas sentään, että vihdoinkin niin kuin jotain sellaista kuuntelemisen arvosta, että ihan kuin olisitte puhunut niin kuin suoraan hänen ajatuksillaan, että tämä maailma on menossa niin pikajunalla helvettiin ja paskaksi, että vihdoinkin joku niin kuin vetää vastapalloon, että otetaan niin kuin ne silkkihanskat veke ja ruvetaan läpsyttelemään, että lisää, ja mä totesin, että asia selvä, tulee. Ja sitten ei mennyt kauan, kun niin mä sain naiselta palautetta, ja mä mietin, että jumalauta, että nyt varmaan nyt saa kuulla kunniansa, niin päinvastoin. Siis mun oma ennakkoasenneoppi on se, että älä ole mitään mieltä ennen kuin on syytä olla. Mutta nyt mulla oli semmoinen pieni varaus, että tiedätkö Maikki, että nyt tulee niinku bitch-läppiä saatana toisinpäin, että mitä sä oot mennyt oikein tekemään siellä. Niin päinvastoin, siis nämä daamithan käy niinku, nehän on niinku kiimassa tähän hommaan. Siis nehän niinku, herran jestas sentään, nehän vuodattaa niinku sydän juurista, että nytkö tulee sitä niin kuin herätystä näille kansakunnan miehille, että tätä on kaivattu enemmän kuin mitään muuta. Ja se, että me puhutaan niin kuin miehen näkökulmasta ja annetaan tätä niin kuin, ei voi enää tsempiksi kutsua, me ollaan niin kuin way past overdue noista hommista, mutta me ollaan, niin kuin, me ollaan nyt niin kuin pikkusen niin kuin härkkimässä sitä, että naiset olisi saamassa niin kuin tosimiestä ja sehän kiihottaa niitä. Siis sanotaan näin, että biologinen kello on yksi asia, mutta biologia on myös niin kuin siihen liittyvä tosi seikka, että millä ei voida mitään. Ei voida mitään. Eli 50 Shades of Grey taas kerran leffana ja kirjasarjana todisti tämän, että siis vaikka kuinka sinitukkaisia feministejä halutaan olla, niin aina siellä pikkuhousut kertoi totuuden sitten niin kuin sen joko luentotuokion tai sitten leffatuokion jälkeen. Mutta siis tämähän oli kautta maailman. Tämä oli todistettu asia, että siis naiset kaipaavat sitä viestiä, mitä muun muassa 50 Shades of Grey julisti. Ja nyt taas kerran niin kuin, biologia kun puhuu puolestaan. Naiset ei voi myöskään mitään sille, että ne vastaavat miehiseen viestiin. Siksi tässä pohjamudassa, siellä ihan sielun pohjalla, sitähän ihminen, nyt puhutaan siis ihmisenä, tarkoitetaan nyt naista, biologista naista, niin sitähän kaipaa, siksi samalla tavalla kuin mies kaipaa pehmeätä, hoivaavaa, feminiinistä, ei feminististä, vaan feminiinistä, naisellista naista rinnalle. Joo, just näin. Mä tästä luen hei alkuun vielä, tervetuloa hyvät kuulijat, teitä varten tässä ollaan, niin tämmönen palaute tuli naiselta. Mä luen yhden pienen pätkän tästä, tää oli aika pitkä. Mutta täällä lukee näin, että toivon sydämeni pohjasta, että saatte Maikin kanssa levitettyä upeaa sanomaanne Suomen miehille, jotka sitä todellakin tarvitsevat. Tosi mies ei ole kova ja kyyninen suorittaja, vaan sellaisia kuin te. Kiitos, kun olette olemassa ja teette arvokasta työtä. Niin, tää on niinku suoraan naisen sydänjuurista kirjoitettu ja täytyy sanoa, että mä ymmärsin kyllä heti saman tien että minkä takia tämä palaute oli tällainen. Koska mä ymmärrän kyllä hemmetin hyvin, että mitä se nainen kaipaa.
Ja nyt aletaan puhumaan siitä, että mitä mies kaipaa, että saisi tällaista palautetta. Mä aina sanonut, että siis mä peruutan tässä hetken. Mulla on frendi, joka asuu Turussa, mä oon tuntenut vuosikausia, joka oli naimisissa niin kuin Palttiralla parikymmentä vuotta ja ennen kuin vaimo lähti lätkimään syystä tai kolmannesta, mutta kuitenkin niin sitten pari lasta tehneenä tämän naisen kanssa kuitenkin keskellä sitä avioliittoa joskus silloin 15 vuotta sitten tämä kaveri vaan antoi yhden sitaatin, joka jäi mun mieleen ja sanoi, että seksi avioliitossa on heijastus siitä, kuinka se suhde voi sillä hetkellä. Se on peili ja se on ikään kuin, vaan heijastus sen suhteen sisäisestä hygieniasta kautta terveydestä. Joo, se on just näin. Ja me tästä muuten sun kanssa puhuttiin joskus menneinä vuosina. Ja mulla mennään vähän ääni lähteä, mutta ei anneta sen häiritä, niin teetän lisää tossa. Me puhuttiin siitä, että tämä läheisyys niin kuin miehen ja naisen välillä, että jos ei sitä ole, ja sitä on harvoin, ja sitä ei niin kuin, sä et tee töitä sen eteen, että te olisitte niin kuin hassun hauskasti niin kuin herkistelisitte normaali arjessa, niin alkaa syntyä kuilu. Joo, kyllä. Ja jos se kuilu pääsee syntymään, niin se intiimiksi pääseminen, se muuttuu aina vaan niin kuin vaikeammaksi. Ja sitten tuossa viikonloppuunakin mä kävin semmoisen keskustelun daamin kanssa, joka elää semmoista elämänvaihetta, että ukko on etääntynyt ja ollut jo niin kuin vuosia sitä. Ja kosketukset, läheisyys, lempi, kaikki huomio-osoitukset puuttuu. Ei paijata, pussata, nuolla, ei tehdä mitään yhteistä. Niin fakta on vaan se, että ne tunteet on kuollut sieltä pois. Ja siinä on ehkä muutama käytännön asia enää, mitkä pitää näitä ihmisiä yhdessä, ja ne odottaa vaan niin sanotusti oikeata hetkeä, että lähtee realisoitumaan. Ja molemmat pääsee sitten sellaiseen elämään, mihin on ikinä pääsemässäkään. Mutta toi on sellainen juttu, toi läheisyys ja toi intiimi, varsinkin toi seksipuoli, niin kyllä se on niin kuin sellainen, että jos ei sitä aktiivisesti pidetä kondiksessa, niin turpaa tulee. Siis mä aina sanon näin, että siis seksi parisuhteessa, nyt ei puhuta irtoseksistä eikä puhuta niinku yhden illan panosta eikä muusta vastaavasta. Puhutaan siitä, että sä oot niinku yhden naisen kanssa niinku pitkään. Nyt puhutaan vuosikausia, miltei voisi sanoa, että toivottavasti vaikka elämänpituinen suhde. Siksi, että sitähän se avioliitto oikeasti tulisi olla. Mutta kuitenkin niin se vaatii siis sitä, Chris Rock, tämä tunnettu koomikko, sanoi, että niinku että in a relationship you either coming or you going. Just näin. Että fellas, you gotta keep on fucking. You gotta keep on fucking. Ja se on true story, siis ne herkät tunteet, mitä miehellä, nyt mä puhun pelkästään vaan miehenä. Mä en osaa puhua naisen puolesta, mä en ole nainen. Vaikka mä leikkisinkin, tai mä en koskaan ole leikkinyt, mutta vaikka leikkisinkin leikkimielisesti, että voisin puhua yrittää samaistua, mä en pysty siihen. Mä vaan yksinkertaisesti en pysty. No, ei pysty. Niin miehenä siksi mä puhun nyt tässä. Niin mies, jos se ei saa piparia, jos se ei saa sitä, niin kuin sitä hyvää nannaa, niin se pakenee muihin asioihin. Se käytännössä sen tunteet käy kylmemmäksi siksi, että se on se liima, mikä pitää suhteen kondiksessa. Seksi on se liima, joka pitää sen kondiksessa. Hei, mulla on tästä niin. Hyvä, niin mä luin jonkun uutisen, Jenkki-uutisen, tai jostain päin maailmaa se oli, ja siinä oli tällainen niin kuin some-otsikko, että oli tällainen niin kuin kiistanalainen aihe, koska joku daami oli kirjoittanut sinne someen, että jos et sä pane sun miestäsi, niin ei se mitään, voit pitää varmana sitä, että mä panen. Eikö, tiedä, yksi vielä parempi oli se, että sama ajatusta, mutta kuitenkin oli somessa joku aika sitten, että you better fuck that man of yours, bitch. Because if you don't, there's going to be some other bitch out there who's going to be making sandwiches. Never leave a man horny or hungry. Because there's going to be some whore out there with a sandwich. Yeah, and she bends over backwards. Niin. And she'll bend over backwards for him. Eli siis se kylmä fakta on siis se, että tosissaan seksi on eliksiiri ja se on lääke. Ja siis erityisesti parisuhteessa, niin se, jos ajattelet, että jos otat parisuhteesta, jos otat niin kuin avioliitos pois seksin, mitä sulle jää? Sulle jää kämppissuhde.
Joo, ja sitten tässä on sellainenkin niin kuin parisuhteen muodostuksessa, hei, nyt jos puhutaan niin kuin elämän läpi kestävästä avioliitosta, niin fakta on se, että molemmilla on tarpeita. Jos sä tämän faktan unohdat, niin sä oot niin kuin jo lähtökohtaisesti hävinnyt tämän pelin. Mutta jos sun mamma sanoo sulle, että ei kiinnosta, niin tässä on 2 vaihtoehtoa. Aina on 2 vaihtoehtoa, koska jokainen sana, mikä miehen suusta ulos tulee, niin se joko haastaa riitaa tai luo ystävyyttä. Ja sinä valitset sen sanavalinnoillasi. Ja näistäkin me tullaan puhumaan tuossa kohta, kun puhutaan siitä, mitä on olla mies. Kyllä. Mutta tosiasia on se, että ne tarpeet on siellä. Ja nyt jos ei vaimoa kiinnosta, niin joko se valehteli sulle parisuhteen muodostuksen aikaan niin kuin omasta persoonastaan, tai sitten se panee jossakin muualla. Mutta tässä on sulle niin kuin vaihtoehdot. Ja ala ymmärtämään, että millä tavalla tämä keskustelu tulee käydä. Mä näen tosi paljon sitä, että mies piipittää, että sä et hoida sitä. Viimeksi puhuttiin tästä, että sun pitää hoitaa sun tonttis. Niin se ei tarkoita pelkkää nurmikon leikkaamista, vaan tietenkin mamman kanssa voi suihkussa niin hoitaa tämmöiset muutkin, ei pelkästään pihanurtsin leikkaamiset, mikä voi olla sitten hauskaa, no niin kuin, muutenkin voi olla hauskaa. Että niin mieshän harrastaa tämmöisiä kaikkia, niin todella mielenkiintoisesti kaikkia tämmöisiä aktiviteetteja, mitkä kohdistuu tuohon mammaan. Että mulla ainakin, soittakaapas Virvelle tai pistäkää viestiä ja kysykää, että onko se ikinä päässyt mun ohi kävelemään kertaakaan. Että mä en huutaisi perään jotain hävytöntä tai yrittäisi päästä kourimaan tai nappaisi niinku syliin tai muuta. Että se mamma tietää, että tässä on niinku mies läsnä. Meillä on taas se, että siis niinku se on miehen velvollisuus se, että mies läpsii naistansa perseelle. Siitä ei pääse mihinkään. Se on, niinku, se on biologinen ikään kuin tämmöinen autonominen niinku lihasrefleksi. Joo, kyllä. Mun vaimo kysyi multa jossain vaiheessa, että mikä teillä miehillä on, että teillä on niinku tarve tehdä tämmöistä. Mä kysyin vaan vasta kysymyksen, esitin näin, että mieti, jos mä en tekisi sitä. Niin, että millainen fiilis sulla olisi naisen. Niin, että niin kuin sen sijaan, että kysytä, miksi mies tekee tätä, niin kysy ennemmin se, että jos jättäisit sen tekemättä ja se olisi se aukko ja se henkinen ja se myös fyysisen kosketuksen vaje, niin mitä se merkkaisi? Joo, ja sitten tähän täytyy niinku sekoittaa sellainen kiva, pieni, herskyvä, hassun hauska niinku vitsillisyys, tällainen niinku draamainen vitsillisyys, että mä käytän tosi paljon tämmöisiä retorisia vastakysymyksiä niinku saadakseni Virven nauramaan. Ja sitten jos Virve on, niinku, se ei ole kertaakaan heittänyt mulle mitään tollasta, mutta mä olisin valmis. Sanavalmis, että jos sieltä tulisi joku tällainen kysymys, niin mä sanoisin, että no ei mitään, voimme käydä naapurikin mammaa puristelemassa perseestä, että jos ei täällä saatana, että ymmärrät tämä niinku asetelma, että sinne ei ole onneksi tarttunut mennä, että siellä tullaan niinku vastaan ja näin, mutta Virvehän on niinku klassinen nainen siinäkin, että kärsii tämmöisistä niinku heikon itsetunnon niinku ongelmista, ja tämä on ollutkin mulla sellainen niinku miehenä yksi sellainen niinku miehenä olemisen tavallaan niin kuin rooli siinä, että mä oon joutunut sitä hänen itsetuntonsa sieltä vahvistamaan ja kasvattamaan. Ja se niin kuin kuuluu tähän osaksi tätä. Että sen 100 000 kertaa, kun mä oon hänelle sanonut, silloin kun hän niin katsoo itseään peilistä ja niin katsoo, että kato selluliittiä tai taas mä oon jotakin kukkuluuruun ruma, niin sitten mä oon todennut siihen vaan, että superkissa, että pannaanko heti vai kohta. Että tavallaan niin kuin, että miehen tehtävä niin kuin roolissaan onkin sivuttaa tällaiset niin sanotusti niin kuin nitinät ja niin kuin silti johtaa tilanne. Joo, ja sitten se, että niin kuin, mä aina muistan yksi kauneimpia vastauksia, mitä mä ikinä saanut. Ja nyt puhutaan, niin kuin, että me eletään hyperseksuaalista aikakautta. Me eletään TikTok ja niin kuin viime viikolla puhuttiin paljon TikTokista, mutta Insta, Snapchat aikakautta, jossa niin kuin siis naiset... Persen myy. Joo, ja sitten se, että ne saa katteetonta huomiota. Siis nämä, niin kuin englanniksi on semmoinen käsite kuin simps and cucks, cuckolds and simps. Eli siis simppaaminen justiin sitä, että miehet siellä niin kuin palvoo näitä naisia, oi baby, sä oot niin kaunis, oi, ja ne lähettää kuin pikkukoirat perässä ja on valmiita maksamaan niiden laskut ja kaikkia tämmöistä OnlyFans-meininkiä. Joo. Sitten on niin kuin cuckolds, jotka niin kuin, ne ei piittaa pätkääkään, että jos joku muu ruuvaa niiden emäntää siinä, niin ne katsoo vaan vierestä ja sitten koittaa nuuskia vielä niin kuin ilmaa, että niin kuin, onko mielekkään hajusta vai mitä. Eli siis meidän yhteiskunta on valitettavasti tämän beta-miehisyyden kautta mennyt tämmöiseen niin kuin simping and cucking osastoon, mikä on ihan säälittävää, mutta nainen tarvitsee sitä omalta mieheltä, että oma mies kehuu. Joo, ihailua. Joo, justiin siis se, että se läpsäsy perseelle on juuri osa sitä osastoa. Se menee just siihen postilokeroon, mikä kasvattaa sen naisen, niin kuin, että hei, tässä mä oon. Joo, ja sitten nyt sellainen juttu, hei miehet, että sun oma emäntä kaipaa sitä.
tai sun tuleva emäntäsi, jos ei vielä sellaista tällä hetkellä ole, kaipaa sitä. Ja nyt siellä kotona pitää läpsiä ja puristella ja nuolla ja paijata ja niin kuin duunata sen verran, ettei se enää tulla muualla kiinnosta. Kato, jos sulla on energiaa tuolla katsella muiden perseiden perään ja käydä puristelemassa, niin sä oot käyttänyt sitä sun energiaas väärään paikkaan. Sen verran sillä himassa pitää niinku hoonata, että niin sanotusti energiaa on kulutettu. Ja tää on kanssa sitten vinkki naisille, että sitä niinku energiaa on sellainen X määrä. Ja jos et sä ole tästä energiasta tietoinen, niin mä kutsuisin sitä ongelmaksi. Niin ja sitten se, että niinku mummot aikoinaan opettivat omille sitten tyttärilleen se, että never let a man leave the house horny or hungry. Että niin tämä oli perusoppia ennen kuin me tultiin tähän suvakki-aikakauteen, missä kaikki on A kielletty, B niin kaksinaismoralistista paskaa, missä puhutaan niin kuin ikään kuin asioiden sivusta ja esitetään vaan yhdeltä näkökannalta asioita, että tyyliin niin kuin miehen tarpeet on täysin sivutettu nykyään. Kannattaa muistaa se, että jos hyvää haluaa, niin pitää panostaa, että what you put in is what you're gonna get out. Joo, ja tästä oli jo viimeksi puhetta. Ja nyt päästäänkin sitten siihen, että me luvattiin puhua tässä jaksossa siitä, että mitä on olla mies. Miten se mies niin kuin oikeasti käyttäytyy ja edustaa. No mulla tuli tuosta menneiltä vuosilta semmoinen yksi haastattelu mieleen, missä Toni Halme oli Kirsi Pihan haastattelussa televisiossa. Mä en muista sitä ohjelmaa, mutta se kyllä löytyy, jos tuosta joku käy googlettamaan Toni Halmeen haastattelut. Löytyy ihan ensimmäisten joukossa tulee. Mua jäi semmoinen häiritsemään siinä haastattelussa, että selkeästikin Kirsi oli niin kuin vihas Tonia ja oli hänelle vihana ja sydämellistynyt ja käärmeissään jostakin ja halusi niin kuin painaa miestä alas. Ja ensimmäinen impulssi on se, että hei, miestä ei paineta alas. Sä meet sinne alas vaan, jos sä siihen suostut. Ja tää on nyt kannattaa muistaa, että sä valitset sanat, sä valitset käytöksen, mitä ulos tulee. Ja jos ei sulla vielä ole parempaa niin kuin heittää sieltä, niin nyt on aika alkaa opiskelemaan. Ja tässä sitä tulee. Jossakin kohtaa sitten Kirsi siinä arvosteli Tonia jostakin hubbabubasta. Ja hei, täytyy sanoa sen verran, että oli Tonilla sitten mitä tahansa vajavaisuuksia itsessään, niin minä suuresti ihailin häntä ja ihailen edelleenkin. Siellä on monta sellaista asiaa, mitä maailma ja Suomi ja miehet kaipaa, kuin hullu puuroa saatana. No siinä haastattelussa niin Kirsi hyökkää sitten Tonin kimppuun ja Toni vähän kömpelösti siinä puolustautuu, että selkeästi niin kuin esiintyminen ja sanavalinnat, niin vaikka oli verbaalisesti niin kuin konekiväritulinen mies, niin sieltä ei tullut niin kuin harkittuja sanavalintoja ja tämmöistä niin kuin miehistä ymmärrystä siitä, että miten nyt kuuluu käyttäytyä. Niin siinä jäi harmittamaan siinä haastattelussa mua se, että Toni ei osannut käyttää oikeita sanavalintoja. Hän meni sitten vähän vinkumaan siihen mukaan, että no eikö sä nyt sitten haluaisi, että sua puolustetaan sitten, kun se raiskaaja on tuossa Kirsi iholla, niin Kirsi pääsi hyökkäämään takaa, että no sinua en halua puolustamaan. Ja siinä kohtaa Toni meni vähän hiljaiseksi. Ja mä olisin toivonut, että me elettäisiin tätä aikaa nyt, mä olisin päässyt kouluttamaan Tonia ja sanomaan sille ne asiat, että mitä sieltä kuuluu sanoa. Vitsi, mietipä, kun Toni olisi ollut hiljaa siinä kohtaa, kuunnellut, kun Kirsi vinkuu, ja sitten sen jälkeen kysynyt siltä tällä tavalla, hei, että Kirsi, kaikki on ihan ok, että mä puolustan sua sitten, kun se hetki koittaa, halusit tai et. Ja sitten kysynyt päälle tällä tavalla, että mutta musta tuntuu, että mä tulin tällaiseen haastatteluun, missä sä oot vihamielinen mua kohtaan ja yrität satuttaa, niin mikäs Kirsi on sulle antanut oikeuden satuttaa minua? Niin. Ois ollut hiljaa. Niin. Jumalauta, mieti mikä tätä ne miehet kaipaa. Ymmärrystä tästä, mitä on olla mies. Ei mies lähde näihin kitinöihin ja vinkumisiin mukaan, vaan mies seisoo suorana lihajärkäleenä siinä koostansa riippumatta ja ottaa sen tila ja mies sanoo, että puolustaa kaikesta huolimatta. Tai vaikka se kuinka se Kirsi siinä kitistä vinkuu, niin silti olisi sanonut vaan, että hei, kaikki on hyvin, että mä puolustan sua siltikin. Silloin hän olisi näyttänyt kansalle, mitä on olla mies. Tässä on pakko siis luikata tähän väliin. Siis semmoinen asia, että nyt ajatellaan sitä, että on paljolti puhuttu tuolla niin kuin somemaailmassa ja ylipäätään tämmöisillä niin kuin neo-masculinity niin kuin miehisyyttä pönkittävillä alustoilla ja semmoisissa medioissa, että mies ei kaipaa mitään kunniaa, ei se tarvitse mitään, niin kuin, ei se tarvitse kuulla se kiitosta, se vaan niin kuin hoitaa tonttinsa, hoitaa hommansa, ja mun pakko sanoa, että tämä ei pidä kutiansa. Ei helvetissä, me puhutaan nyt ihan peruskäytöstä. Joo, ja nyt mä haluan tähän vaan luikata väliin. Siis sellaista, että mulla oli joku aika sitten justiin, että mä sanoin yhdelle emännälle näin, että mies ei tarvitse sitä ylenpalttista niin kuin koko maailman kiitosta, sitä some-kiitosta. Sitä se ei tarvitse, että se miehisyys olisi ehyttä, tai että se viittisi tehdä asioita. Ja siis koirakin elää kiitoksesta, että vähän taputtu, hyvä poika. Koirakin elää sitä kiitoksesta. Ja nyt jos ajatellaan näitä, jos oma nainen ei anna omalle miehelle sitä, että kulta, mä oon ylpeä susta, kulta,
mä uskon suhun, kulta, mä rakastan sua ja teen mitä vaan sun puolesta. Ja sitten noteraa, mitä mies tekee hänen sekä yhteisen talouden ja perheen eteen. Jos oma nainen laiminlyö tämän, että ei anna tätä kiitosta omalla miehellä. Kredittiä siitä. Niin, the credit to where credit is due. Silloin mies menee hakemaan sen muualta. Joo, mies tarvitsee sen. Ja sitten taas toisaalta niin emännällä on rooli siinä liitossa. Ja emäntä pitää huolta niistä asioista, mistä miehinen mies ei välttämättä niin kuin hipiälleen sopivasti ole kykeneväinen huolehtimaan. Ja niin kuin meilläkin on tämmöisiä hauskoja pikkutraditioita. Niin kuin eilenkin illalla me käydään suihkussa yhtä aikaa ja me tehdään tämä joka ilta. Aina kun mahdollista. Ja me siinä vaihdetaan, niin kuin, pestään toisiamme ja me jutellaan elämästä siinä samalla kaikki niin kuin polttavat aiheet ja muut. Ja mähän on tällainen mies, joka sanoo, että mieshän ei mitään saatanan naamanrasvoja niin kuin itteensä levitä, että se ei tule niin kuin tapahtumaan ja iho hilseilee ja tälleen. Ja, tiedätkö, sitten vaimo kulta lempeästi, niin se huijaa mut johonkin sellaiseen asentoon siellä suihkussa, että mä en pysty puolustautumaan. Ja sitten sillä on ne perkeleen, tiedätkö, jotkut kuorinta, jotkut tällaiset litkut käsissä, ja sitten se hyökkää mun naamaan, tiedätkö, ja niin kuin hieroo kauttaaltaan. Ja mä yritän siinä niin kuin kiemurella niin kuin kollikissa, tiedätkö, karkuun, ja ei pääse mihinkään. Ja sitten mamma antaa pusun, tiedätkö, ja sanoo, että no niin, tuli se ihokin hoidettua siinä samalla. Että tällaista se dynamiikka on sitten niin kuin parhaimmillaan. Se emäntä hoitaa sitä tonttiansa ja nämä kaikki niin kuin omaan rooliin kuuluvat sidokset, niin ne on niin kuin hoidettu. Joo. Ja tässä luodaan samalla semmoisia niin kuin tietynlaisia rutiineja, missä sä osoitat toiselle sitä, että sä oot niin kuin tässä ja kiinnostunut ja hoidat ne hommat. Yksi parhaimmista sitaateista, mitä mä oon koskaan kuullut tässä parisuhden dynamiikasta, eli siis tämä yin ja yang, mikä miehen ja naisen välillä toimii parisuhteessa, on se, että nainen sanoo, tai mies sanoo naiselle, että I'll take care of the outside world. Ja nainen vastaa miehelle, and I'll take care of the inside world. Joo, kauniisti sanottu, just näin. Ja siis siinähän se on, että siis tämä meidän some-aikakausi valitettavasti on pilannut monen naisen, että se katteeton huomio, justiin sitä, että sä laitat perstissivakokuvia, mitä ollakaan, vähän paljasta ihoa, vähän huulet törölle ja katsot niin kuin pikkutuhmasti kameraa kohti, niin sulla on litania miehiä, vieraita miehiä takana, ketkä on valmiita lähettämään, peukuttamaan, kommentoimaan, seuraamaan sua. Mutta nyt mieti, jos sä oot tämmöisen naisen mies, ja sun pitää kilpailla tuhansien muiden miesten huomion osamäärän kanssa. How the fuck do you succeed? How? You can't. Se täysin mahdoton. Ja nyt tässä niin kuin siis on se juttu, että ajatellaan näin, että myös naisien täytyy muistaa se, että vaikka sä kuinka haluat sitä huomioon itselleen, ja sä haluat kuulla, että sä oot kaunis, sä haluat kuulla, että sä oot edelleen seksikäs ja haluttava ja niin poispäin, pohdi hetken aikaa sitä, että kun päivät, viikot, kuukaudet ja vuodet vierivät eteenpäin, mistä sä oikeasti toivot kuulevasi tätä? Joo, ja nyt puhutaan, kato, tuossa kun mä kerroinkin tästä surkeasta tarinasta, tästä naisesta, jonka tarinaa mä viikonloppuna kuulin, niin hänkin kertoi tällä tavalla, että hän on joku viikonloppu vuosi sen jälkeen, kun ei ole tavallaan niin kuin, ei ole pusua eikä kosketusta tullut enää ollenkaan, niin hän on sitten yrittänyt tämmöisen jonkun niin lauantai-illan yhteydessä niin hypätä sohvalla päälle ja antaa pusua ja haljaa, ja hän ei ole saanut siihen minkäännäköistä reaktiota. Niin kyllä me sitten käytiin keskustelua siitä, että kai sä nyt hyvä ihminen ymmärrät, että missä tilanteessa tässä niin kuin oikeasti mennään. Että ei tuossa niin kuin ole enää mitään puolustamisen arvosta jäljellä, että ne ajat on niin kuin jo kauan sitten ohitettu. Joo. Ja mä mietin niin kuin miestä, joka, jos mä ajattelen itteni tommoseen tilanteeseen, että mä oon sohvalla ja Virve tulee tuossa naaman päälle niin kuin hajareisiin ja näin, niin ei se siitä ei se siitä enää niin kuin, tiedätkö niin kuin, no eipäs tässä mitään, että meipä keittää kahvit. ei tule tapahtumaan. Tavallaan joutui sitten kertomaan tälle daamille niin kuin tuossa, että miten se mies niin kuin oikeasti käyttäytyy, ja se, että jos ei se siinä mitään kontaktia ota, niin ei se sitten sua ole siihen toivonnutkaan. Että niin kuin pakkaan ne kimpsus jo ja niin kuin arvosta niin kuin itseä sen verran, että ei muuta kuin toiseen suuntaan. Mutta siis kyllä mä on pakko sanoa, että siis tähän ikään tullessa nyt kun 51 mittarissa, mitä se Antti, sulla on 40 vai? 46, no niin. Eli meillä on tässä tosissaan, me ollaan niin aikuisen miehen ikään kun ollaan tultu. Eiks vaan? Joo. Niin kuitenkin me voidaan niin kuin sanoa niin kuin jälkiviisana olleena niin kuin useampien naisien kanssa elämän aikana suhteessa kuitenkin ja opittu ne kalliit läksyt ja ne niin kuin
oppirahat on niin kuin maksettu, voisi sanoa näin. Joo, ja tässä kohtaa pitää muistaa se, että kaikki voi mennä vituiksi joka tapauksessa. Aina voi. Ei ole mitään safe bettiä tässä hommassa. Mutta kuitenkin niin kuin jälkiviisaana, niin kuin, että me ollaan molemmat aika hyvin nyt taputeltu tämä niin kuin naisen kanssa eläminen ja parisuhdepuoli niin kuin tikkiin, että meillä on terveet ja kukoistavat parisuhteet. Joo. Ja siinä mielessä, kun me puhutaan nyt niin kuin ansaitusta kullasta ja semmoisesta, niin kuin voi sanoa perspektiivistä, että nyt puhutaan niin kuin onnistuneen, että sä voit olla vaikka arvopaperimarkkinoilla, että sä oot sijoittaja, ja sä voit menettää niin kuin tuhansia, miltei miljoonia päivässä, tai sä voit voittaa tuhansia miljoonia päivässä. Ja sä todennäköisesti teet tätä kautta elämäsi, paitsi että sä pääset jossain vaiheessa, jos sä oot onnistunut ja vähän niin kuin vedät niin sanotusti trumpit, niin sä pääset niin kuin niskan päälle. Joo. Ja silloin alkaa se lumipalloefekti, että sulla alkaa niitä onnistumisia olemaan enempi kuin niitä tappioita. Ja silloin sä puhut niin kuin kumulatiivisesta kokemuksesta ja onnistumisen osamäärästä. Joo, ja nyt kun puhutaan niin kuin parisuhteen muodostuksesta vaikka, että minkä takia me saadaan olla tässä tilanteessa, että me on tämmöiset ihanat naiset, niin kuin kerta kaikkiaan niin kuin hertaset, tiedätkö, niin kuin kisut tossa, niin taas kun miehen pitää tietää, niin miehen täytyy tietää, mitä pitää sanoa. Mies kehtaa kysyä ne oikeat kysymykset ja kysyy ne. Ja näistä sä niin kuin muodostat sen käsityksen siitä ihmisestä. Ja parisuhteen muodostus kuitenkin on sellainen asia, että vähän niin kuin työpaikan hakeminen, että ei kukaan sulle niitä ilkeitä yksityiskohtia saatana ensimmäisellä kerralla tule kertomaan. Et moni asia sulle paljastuu vasta sitten jälkeenpäin. Mutta kun sä oot tarpeeksi tämmöisen niin kuin idealistisen kuvan luonut toiselle siitä, että mitä minä odotan ja millainen mä oon, mitä mä tarjoan, ja te lähdette kokeilemaan sitä yhteiselämää. Sehän on kokeilua. Sitten alkaa niin kuin paljastumaan. Niin jos ei sulle valehdeltu lähtökohtaisesti niihin kysymyksiin, mitkä sä toivottavasti osasit ja kehtasit kysyä niin kuin loppuun asti, niin sä sait tietää suurin piirtein totuuden, missä mennään. Ja jos et saa niin kuin missään, tiedät, vahinkopano jonkun ravintolaillan jälkeen, että oho, nyt tässä ollaan ja vauva tulollansa ja ei muuta voi, niin hoidetaan nyt sitten miehen malli niin ja oma roolinsa. Ettei kysymys ole tämmöisestä niin kuin helvetillisestä typeryysvahingosta, missä sä niin kuin kännin päässä sekoilet paskaa, vaan se, että sulla on niin kuin oikeasti miehenä aikaa tehdä se taustatyö, käydä ne keskustelut, seurustella ja tutustua ja neuvotella ihmisen kanssa. Vähän niin kuin tuossa puhuttiin sijoituksista, niin tämä on sun elämässä tärkein sijoitus. Valitse väärin, sijoita väärää ihmiseen, eikö niin? Puoliso on niin huono, niin turpaa tulee ja koko elämä on yhtä surkeata alamäkeä sen jälkeen. Ja tässä puhutaan siitä, että sä et kävele ohi niistä tärkeistä asioista, mitä pitää osata kysyä. Ja sitten kun joku saatanan punainen pakalolippu nousee pystyyn, niin sen sä käsittelet loppuun asti. Ja päivän päätteeksi sä mietit sitä, että onko tämä niinku mulle ok, että pystynkö mä elämään tällaisten asioiden kanssa. Mutta selvitä se totuus. Se tulee muuten puremaan sua perseelle ja helvetin lujaa päivän päälle. Ja nopeasti. Ja sitten mun pakko sanoa siis se, että mulla on semmoinen henkilökohtainen filosofia sekä liiketoiminnassa, siis henkilökohtaisissa niin kuin ystävyyssuhteissa, että myös parisuhteissa. Että nip it at the bud. Se on semmoinen englanniksi käsitys, että heti kun puhkee kukkaan, ota se siinä vaiheessa kiinni. Ja se tarkoittaa sitä, että jos joku epäkohta nousee, niin kuin esimerkiksi mun parisuhteessa, niin minä en jätä sitä istumaan siihen, kököttää niin kuin haamuna taustalle, niin kuin ikään kuin kasvattamaan kokoa, vaan mä otan sen välittömästi kiinni ja mä sanon, että anteeksi, mitäs tuo äskeinen oikein tarkoitti? Ja mä käyn siihen siksi, että mä en anna sille mahdollisuutta, kun syöpäkasvain lähtee leviämään. Joo, ei missään tapauksessa. Ja se on tehtävä saman päivänä, siis nyt ajatellaanpas näin. Raamattu on viisaiden kirja. Ja siellä lukee näin, että älä anna vihasi asettua, niin kuinka se meni näitä, do not let the sun rest upon your wrath. Joo, eli nukkumaan mennessä, niin se on niin kuin puhistettu se ilma. Joo, eli hoida kaikki riidat ennen kuin sä menet nukkumaan. Ja tämä on oikeasti todella viisas neuvo. Todella viisas neuvo. Ja mä ymmärsin itse asiassa, mä olin toissa iltana tai yönä, niin me oltiin emänän kanssa tuolla Haminassa, me oltiin mökillä ja siellä hieno viikonloppu sitten vietettiin ja sitten jostain syystä sitten mä heräsin keskellä aamuyötä aikaisilla tunneilla. Mä en päässyt mitenkään nukkumaan uudestaan niin uneen. Ja mulla alkoi pyörimään niin kuin sitten ajatukset päässä. Ja sitten mulle pamahti vaan niin kuin korvien väliin yksi semmoinen ajatus, että niin kuin, jos ajatellaan, mä just sanoin, että hyvä kirja, niin kuin Kraamattu itse, niin
että the word, sana on annettu niin ohjenuoraksi, se on annettu sulle kompassiksi, että kun sä tässä elämässä, sä et näe metriäkään eteenpäin, sä et näe tulevaisuutta pätkääkään. Sä vaan hyvässä uskossa laitat tossua toisen eteen ja sitten etenet. Ja toivot, että se kantaa. Mutta siis, että se sana on annettu, Jumalan sana on annettu sulle, mulle, meille ohjenuoraksi sekä eettisesti, että moraalisesti, että myös hengellisesti. Eli se kattaa koko ihmisen, niin kuin sen, kun voi sanoa, ihmisyyden kirjon, että sä voisit onnistua. Se onnistumisen todennäköisyys, jos sulla on oikea ohjekirja ja sulla on niin oikea siis kartta edessäsi, kuinka päästä paikasta A paikkaan B, C, D, E, F, G, niin se todennäköisyys paljon korkeampi. Ja just tämä, että kun nyt sä otat tämmöisiä oppia, niin kuin että do not let the sun set upon your wrath. Motherfucker, it doesn't say that for no reason. It says that for a reason. Ja siitä syystä me päästään nyt siihen, että havaintoja tästä nykypäivän miehisyyden rappiosta. Mistä helvetistä, kun ne roolimallit puuttuu, tiedätkö? Mä katson ympärille. Mä ajoin tännekin nyt sun luokse. Niin mä näen niinku rattiraivoa ympärillä. Mä näen helvetin huonoa käytöstä siellä liikenteessä. Ja miehet, semmoset miehet, josta mä en helvetikseenkään odottaisi sellaista niin kuin hermojen hallinnan menettämistä. Nyt kun päästään siihen, että mitä on olla mies ja että päästään tästä rappiosta helvettiin, niin yksi asia on se, että sä rupeat hallitsemaan sun hermojasi. Sä hallitset niitä tästä hetkestä eteenpäin. Hallitse sun käytöstä, piste. Joo, siis se tulee sun hermosta. Sä opit suodattamaan ympäristön asiat sillä lailla, että jos ei joku nyt saatana lyö sua hampaisiin niin kuin suoraan nyt, niin se ei vaadi sulta mitään reaktioita, ympärillä joku kimittää. Ja tosiasia on se, että jos sä lähdet kimittämään, niin sä oot luovuttanut sen sun valtas jo siinä kohtaa. Sä oot niin kuin paljastanut sen todellisen korttis, että sä et ollutkaan mikään rautahermo, vaan sä olit kimittäjä. Mä sanon tämän näin päin, että naisilta mä sitä odotan ja miehiltä mä odotan sitä vastakohtaa. Miehen kuuluu olla se toteemi, joka niin kuin levittää rauhaa ympäristöönsä. No sitten tulee se toinen tosiasia, että mä tänäänkin kuulin sellaisen palautteen tuossa, kun mä paljon käyn näitä keskusteluita, niin eräs neitokainen niin kirjoitti tämmöisen kokemuksen tuossa, että oli kaupassa niin kassajonossa, ja siinä oli selkeästi, hänellä oli paljon ostoksia, ja siinä perässä oli ihmisiä, kenellä oli joku kiireinen nainen lounastauollaan, sillä oli joku salaatti siinä, ja hänen perässään oli joku nuori kollu, joka hirveästi ahdistuneesti vilkuili olkansa ympärillä, joku energiajuoma kädessä, niin hän oli ystävällisesti sanonut näin, että menkää vaan tosta, teillä on kiire ja mulla on paljon, niin menkää vaan tosta, no, että tulkaa tohon eteen, että mulla ei ole niin kiire. Niin kumpikaan ei kiittänyt. Että ei jumalauta, mitä me siis opetetaan ympäristöämme, että joku antaa sulle lahjan, tiiäksä, niin sä et kiitä siitä. Joo. Tämä on niinku sellainen asia, että tästä edespäin, hei, hyvä kuulija. Seuraavan kerran, kun sulla rupeaa ressi pukkaamaan ja se meinaa se kimitys ponnahtaa sieltä esille, tai joku lause omassa mielessä, että se ajatus nousee ja se alkaa stressaamaan sua, niin sano siinä kohtaa ensimmäisenä kiitos. Mä lupaan sulle, että jos sä tämän taidon opettelet, niin se on niin kuin ensimmäinen etappi siihen, että susta tulee se jäähermo, joka pystyy niin kuin käytöstänsä kontrolloimaan. Sano kiitos. Kato, kun se ajatus tulee sinne mieleen, niin se on vaan ajatus. Ja kun sä sanot kiitos tästäkin ajatuksesta, niin sä ostat aikaa järkevälle ajattelulle. Ja mun kokemus on se, että kun ihminen äsken sanoi pikaisesti pieleen, niin jos hän saa hetken aikaa miettiä, niin sieltä suusta tulee viisaampia lauseita. Ja mies sanoo viisaampia lauseita. Tämä on niin kuin, nyt on hyvä aika alkaa opettelemaan tätä tekemistä. Miettikääpäs viikinkejä tuossa joskus 1000 vuotta sitten, että millaista elämää on elänyt, kuinka turvatonta se on ollut ja mitä taitoja, skillejä sulla on pitänyt olla, että sä pärjäät siellä. Niin mies käy sotaretkillä ja mies tuo Spoils of Waria kotiin, hän käy kalastamassa, hän käy metsästämässä, tuodaan pihviä pöytään. Ehkä siellä yhdessä sitten välissä niin kuin viljeltiin maata ja niin kuin rakennettiin parempaa huttia majaa siihen ja veistettiin seuraavaa laivaa ja näin. Mutta tosiasia kuitenkin oli se, että kun naapuri tuli lainaamaan perunoita tai jauhoja sieltä naapuritorpasta, ja lapset istu siinä pihalla siinä, tiedätkö, niin kuin, vähän niin kuin pyöritteli peukaloitaan, ja naapuri tervehti ja kysyi, että mitä sitten lapset tässä, niin poika vastaa, että no me ollaan tässä kun vanhemmat panee, että että sinne mökkiin ei ole nyt asiaa. Aha, niin naapuri toteaa, että minä sitten palaan myöhemmin, ja sitten kysyi, että koska sitä sopii palata, niin tytär vastaa, että sitten kun me emme enää istu tässä pihalla. Ja... Joo. No mutta hei, mietikäpä sitä aikaa, että
että ukot lähtee sotaan ja emännät jää yksin kotiin niin pitämään kodista huolta, kasvattamaan lapsia ja puolustamaan sitä sun territoriota siellä. Mulla on yksi mun rakastamani sarja, tämmönen Vikingit, mitkä tuli vähän aikaa sitten. Joo. Muistan mistä helvetistä, mistä sitä katselin. Mä rakastuisin ihan täysin. Ja yksi niin kuin kaunis ajatus tästä miehisyydestä oli se, että jossain kohtaa, kun oli niin kuin reidi taas tulossa, niin tiedätkö, niin kuin miehen suusta tulee sana, että vaimoni hei, että me ei olla nyt treenattu tarpeeksi. Että mä joudun lähteä veke ja sä et ole vielä voittanut mua. Että kun se raiskaaja tulee sitten, tiedätkö, niin kuin syömään meidän kodin ja niin kuin pitämään hauskaa teillä niin sun pitää pystyä puolustamaan itseäsi. Ja se ukko käytti niin kuin, kun ei oltu metsästämässä tai viljelemässä tai panemassa, niin sitten opetettiin perhettä puolustamaan itseänsä. Että vaimonkin miekka ja kilpi pysy kädessä, ja siellä opeteltiin semmoiset niinku trikkiliikkeet, tiedätkö, että sä saat sen sun saatana taistelukaraistuneen ukkoskin horjahtamaan ja löytyy sitä kintuille sillä veitsellä. Ihan vaan sillä, että kato, sit se tietää. Ne. Sitten se ukko tietää, että mamma on turvassa, lapset on turvassa ja koti säilyy. Että se on niin kova turpaanvetäjä se emäntä, että se pystyy munkin kanssa niin jallittamaan. Niin mietipä nyt, mihin tämän päivän miehet kasvattaa vaimojansa? Mitä siellä tehdään sellaista aktiviteettia, että tulisi niinku perusturvaa ja seuraavan tason taitoja ja parisuhde sille tasolle, että ei tarvitsisi kitistä mistään? Eihän tämmöistä tapahdu. Siis nykyään se on siinä, että porukka vaan haluaa pitää hauskaa. Ne on läsnä niin kauan kuin hauskaa on. Nämä nykypäivän emännät on pitkälti just tämän somen kautta mennyt siis pilalle siinä, että heti kun nykyinen mies, joka on siinä niin kuin sitten viihdyttänyt heitä tietyn tovin, niin feilaa siinä, että hän ei pystykään niin paljon hauskaa pitämään, tai sitten ei ole hauskaa lainkaan, niin ne vaihtaa maisemaa ja seuraava ukko eetteri. Että siis se on traagista ja se on yksinäisyyden niin kuin näkymän tulevaisuuden tie. 100 varmasti saat olla yksin loppuikäs. Sulla ei ikinä kukaan laatuäijä niin kuin tärppää tuommoista muijaa. Ei päivänä, ei mailla eikä halmeilla. Ja kato, mullakin on tämmöisiä hauskoja, niin kuin, mä elän tätä systeemiä todeksi. Mä näytän, mitä on olla mies, ja mä teen niitä aktiviteetteja siinä niin, että asiat tapahtuu, rullaa eteenpäin, ja niin kuin compound interest. Siis voima kasvaa, niin, älykkyys kasvaa, taito kasvaa, kukku luuruu. Meilläkin oli sellainen, että mehän ollaan siis tavattu Virven kanssa punttisalilla. Ainoa ympäristö, mistä mä haluaisinkin naisen itselleni. Mäkin tapasin Susannan. No ylläri. No kuitenkin niin me reilattiin siellä näin ja sitten mä tein Murulle selväksi siinä aika alkuvaiheessa, että mä oon kilpavoimannostaja ja mä haluan olla maailman paras. Mä vaan reenaan. Ja me reenattiin yhdessä ja tuettiin toisiamme ja niinku spotattiin ja kuvattiin ja tiedätkö, niin tsempattiin ja kannustettiin ja niin tällainen rutiini, että toiset käy missä käy, niin me käytiin sitten treenaamassa. Ja meillä on ollut niin kaikki nämä vuodet niin ne samat treeniajat aina vaan. Ja yksi treeni me tultiin sitten himaa ja siinä oli niin ruoanlaittoa. Mä jotain maksoin laskuja siinä tietokoneella sohvalla ja Virve laittoi tällä kertaa ruokaa, niin Virve meni sanomaan mulle tämmöisen lauseen, että mitähän ne naiset tuolla kilpailuissa nostaa. Ja siltä seisomalta niin mä otin liiton sivut auki. Mä katsoin, että miltä kisakalenteri näyttää, ja mä tein muutaman toimenpiteen sen jälkeen. Ja Virve, kun tuli sieltä niinku hakemaan välipusua ja kyselemään, että mitä mä siellä naureskelen, niin mä sanoin sille, että mä ostin sulle justiinsa kilpailulisenssin, mä tein sulle ADT-sopimuksen, ja mä pistin meidän päävalmentajalle viestiä, että sua varten järjestetään tuloksentekokilpailu, että saat muutaman kuukauden päästä Suomen mestaruuskilpailussa ja sen jälkeen Euroopan lavalla. Niin se nauruhekotus, tiiäksä, ensin sellainen niinku epätodellinen, tiiäksä, niinku tällainen pieni paussi siinä, että mitähän helvettiä tuo ukko just sanoi. Ja nyt on tosiasia, että meillä on olohuoneessa iso vitriini täynnä mitalleja ja siellä on, Murullakin on niitä EM-mitalleita siellä. No niin. Tiedätkö ei mitään cut the crap. Paskaa johonta sikseen ja actionia. Niin, sitä tässä kaivataan. Niin, kyllä. Ja mies on se, että niin kuin sanotaan, silloin kun vielä oli poikamies, mä snaijasin niin yhden asian ja se on se, että esimerkkinä, jos ajatellaan mitä olla mies, niin pelkkä kysymys deittailuvaiheessa. Mies menee hakemaan daamin noukkin sen kyytiin tai mitä olekaan ja kysyy, että mitä haluaisit tehdä? Mihin haluaisit mennä? Joo. Mitä haluaisit syödä? Wrong fucking question, boy! Eli se vähän niin kuin Foghorn Leghorn, mikä se oli, Kukko Koppavakko, se oli siis Suomessa piirretyissä aikoinaan se, boy, gotta keep your eye on the ball, boy. Ball, you get it, boy? Niin tosissaan siinä täytyy muistaa se, että naiset rakastaa miestä, who is in control. Se mies, jolla on valmiit vastaukset, niin kuin,
Yksi suuremmista tragedioista, mitä mä oon nähnyt tässä vuosien mittaan, mitä äijät tekee uudestaan, niin daamien kohdalla on se, että ne tekee naisista niiden elämän keskipisteen, the center of their personal universe. Ja se on liian raskas lasti vetää. Ja se on liian epäreilu tontti ottaa itselle, ja itse asiassa niin nainenkin turhautuu siinä vaiheessa. Ennemmin niin, että sinä olet oman elämäsi seikkailun kapteeni. Sulla on jo menossa, mä sanon tämän vielä loppuun. Sulla on oman elämän seikkailu ja sulla on selkeät kuviot, kuka sä oot, mihin sä oot menossa ja mitä sä tavoittelet. Ja nainen tulee siihen mukana avustamaan. She's coming along for the ride, gentlemen. You gotta already be on the way. Ja tässä on nyt hyvä muistaa sellainenkin juttu, että varmasti olette kuullut tällaisen, joku, sä mainitsit sen koomikon äsken, sano kuka se on. Chris Rock. Muistaaks mä väärin, mutta silloin oli joku tämmönen laini jostain timanttikyrvästä, tiiäksä, että sä voit niinku vaikka... You can fuck a woman with a diamond dick, she still finds something to complain about. Just näin, ja jokainen nainen kaipaa sitä, että tulisi perkele se Itämaan suuri velho sieltä, tiiäksä, mieheksi, joka niinku taikatempuilla järjestää niinku, tiiäksä, kultaa ja mirhamia ja niinku ilotulitusnäytöksiä. Ja mulla on uutisia sulle, veliseni. Se ei ole mikään helvetin taikatemppu. Nyt se tulee. Nyt jos kuuntelet tarkkaan, niin sä saat yhden suurimmista lahjoista, mitä miehisyydessä on olemassa. Opettele ajattelemaan kirjallisesti ja ole kiinnostunut. Kato, tosimieshän ennen noita reffijuttuja, niin se on kysynyt, että hei, minkä näköisistä kukista sä tykkäät ja mikä on sun lempielokuva, mikä on sun lempiruoka, koska sä oot kiinnostunut sun puolistosta, niin sä opiskelet nämä saatanan asiat. Ja sulla on pieni kirja, mihin sä kirjoittelet näitä asioita. Ja kun se sun emäntä joskus sanoo, että olisi kiva saada joskus sellaiset pörröset, että sä niinku ankkasukat lahjaksi, niin helvetti, ensi vuosi joulukuu tulee, niin kukkuluuruun, magic trick, no siinä ne. Koska sä oot opetellut ajattelemaan kirjallisesti. Joo. Tää on yksi tärkeimmistä asioista. Sä rekordaat historiaa ja sä opiskelet siitä. Historiahan opettaa, että me ei saatana opita historiasta, koska jos sä oppisit, niin sä kirjoittaisit jo näitä asioita ja tietäisit niitä asioita. Mikä on sun vaimos silmien väriä, mikä on lempiväriä, kukkuluuru. Kyllä sä sait kiinni tosta, että mistä mä nyt puhun. Mutta tää on sellainen asia, mihin sun pitää päästä, koska sitten kun se reffi koittaa, niin sulla on ne kukat siinä, et sä oot kysynyt niistä mitään. Ja sä tiedät, mistä sitä lempiruokaa saa, niin te ootte menossa sinne. Ei sitäkään tarvitse. Me ollaan menossa sinne, mistä sitä hyvää ruokaa saa. That's it. Sä oot niinku järjestänyt sen asian. Ja sitten tosiasia on se, että siinä parimuodostusvaiheessa, niin jos et sä nyt jumalauta ole kysynyt niitä oikeita kysymyksiä, niin te ootte menossa katsomaan väärää elokuvaa. Joko se menee niin päin, että toinen tykkää realismista ja saat Marvelin fantasiaystävä, ja nyt sä oot viemässä sitä ihmistä katsomaan semmoista leffaa, mistä hän tykkää, tai semmoista, mistä sinä tykkäät. Mutta tosiasia on se, että et tule koskaan istumaan häpyli käsikädessä ja nauttimaan samoista asioista, jos te olette liian kaukana toisistaan. Ja silloin me päästään myös perusarvoihin ja niiden arvojen ohjaamiseen, mikä niiden arvojen tehtävä on. Ei ne ole mitkään saatana pölyttyneet paperit, mitä haetaan jostain pöytälaatikosta, kun se hetki koittaa, että sua vedetään niinku tilille niistä. Nämä asiat tulee sydämestä. Ja tämä sydän on se, mistä sun pitää olla kiinnostunut. Minkä muotoinen se on, mistä asioista se on rakennettu. Ja ilman näitä tietoja, niin tulet olemaan ongelmissa. Ilman sitä, että sä otat selvää, että onko teillä yhteistä, niin kuin sanotaan, sielun pohjamutaa. Että niin jaatteko niin kuin sielun sukulaisuutta. Joo, ja yksi asia, nyt tämmöinen niin käytännön esimerkki siitä, niin silloin kun me ruvettiin Virven kanssakin styylaamaan, ja mä niin mietin, että olisikohan tässä niin mahdollisuuksia, että kun kaikki muuten näyttää niin hyvältä, niin ensimmäinen kysymys, mitä mä kysyin Virveltä, oli se, että voitko, me ollaan uusi perhe, meillä on molemmilla 2 lasta edellisestä liitosta, niin ensimmäinen kysymys, mitä mä kysyin Virveltä, oli se, että voitko rakastaa toisen lapsia kuin omasta. Ja jos siihen olisi joku, tiedätkö, niin kuin kulmakarva ollut väärässä asennossa, tiedätkö, nyanssillakin siihen hommaan, niin mä olisin tiennyt, että ei tule mitään. Joo. Koska me ollaan niin kuin headed for a heartbreak. Kyllä. Jo, ja sitten mä oon tosissaan niinku, you can become the ideal partner. Nobody's born into it. Nobody. Ja siis se, että sun täytyy aidosti, siksi se niinku sielun sukulaisuus on, niinku se on se kärkikysymys oikeasti parisuuden valinnassa, mitä mä opin vasta liian myöhään mun elämässä. Mä opin sen keski-iässä. Että mä joudun semmoiseen tilanteeseen, jos mä niinku, siis sitä annettiin mulle, tämä annettiin niinku ymmärryksenä mulle. Eli siis, että mä oon aina mennyt yli niinku ulkonäkö edellä, pillu edellä, mitä ollakaan, että niinku joku niinku kaunis daami, se on, että siis se on hehkien näköinen ja että se on niinku fitti ja niin pois. Niinku se on se lähtökriteeri, että niinku sen pitää saada sun meisseli väpättämään, että niinku sitten sä lähdet niinku katsomaan niin seuraavat siirrot sen jälkeen. Wrong fucking
equation. I mean, it's the wrong formula. Ja siis ensin sun pitää katsoa kuntoon, että oletteko samalla aaltopituudella. Niin kuin, does she intuitively understand where the fuck are you coming from? Does she understand who you are as a man? What makes you tick? Mun isäni aikoinaan antoi mulle erittäin hyvää neuvoa. Mun isä on siis saarnaaja. On koko mun elämäni ollut siis saarnamies ja sieluhoitaja ja palvelu erinäisiä seurakuntia. Nyt hän on 86-vuotias ja tullut vanhaksi, mutta edelleen kaikki nämä opit on säilynyt sitten vuosien mittaan. Mutta poika on sitten tässä niin kuin rikkaasti saanut tietoa. Ja yksi, mitä mun isä aikanaan sanoi, oli semmoinen, että poika, katso, että kun jonain päivänä löydät sen mielitiettyys, että teillä olisi mahdollisimman läheiset perhetaustat. Niin, tuossa niin samasta puusta veistettyä. Ja humaan kautta, kun mä katson taaksepäin jälkiviisaana, niin kuin hindsight being 2020, kaikkia näitä mun aiempia suhteita elämästä. Mä ajattelin, että siis faija oli niin oikeas kuin oikeas voi vaan olla, jos mä niinku oikeasti niinku break down, että miksi nämä aiemmat suhteet on hajonnut. Niin, että kato poika, että kun löydät jonain päivänä sen mielitietys, niin että teillä olisi mahdollisimman läheiset perhetaustat. Joo, just näin. Ja sieltä ne arvot tulee, sieltä se ymmärrys tulee, sieltä se ongelmien ratkaisu, taajuus, kyky, halukkuus tulee. Sieltä se miehen malli tulee, sieltä se naisen malli tulee, sieltä se perhemalli tulee. Sieltä tulee periaatteessa ihan kaikki. Ja meidän siis peruspsykologia on todistanut semmoisen asian, että noin 95% sun luonteesta, sun karakterista hakattu kiveen, niin kuin noin, oliko se tyyliin 7-8-vuotiaana. Se on niin kuin esikoulu-ikää. Joo. Mutta akatemia ja ympäristö niin poispäin vaikuttaa noin 5% sitten jälkikäteen sitten kaikkien siihen muodostumiseen. Mutta kaikki ne traumat ja kaikki ne semmoiset, niin mitä sä koet lapsuudessa, kaikki mikä on tuttua turvallista, olisi sitten vaikka alkoholistiperhe, niin daami, jolla on alkoholisti isä, hakee tasavarmasti rikkinäisen miehen itselleen. Se on tuttu ja turvallista. Se on, jos ei hän koskaan korjaa sitä, että hän käy sen oman henkisen suon läpi ja setviä ja selvittää sieltä, se tulee valitsemaan silloin rikkinäisen alkoholistimiehen. Taas kerran, kun mä katson taaksepäin omaa elämääni ja kaikkia näitä daamia, kenen kanssa sitten on mennyt ulkonäkö ja pillu edellä sitten suhteisiin, niin mä ymmärrän ihan prikulleen, jos niillä ei ollut oma isäsuhde kunnossa, oman faijansa kanssa, jos en ole puhunut ylpeästi ja julista, ja niin kuin siis sillä tavalla, että niin kuin ne on kerskunut omasta isästä, kerskannut, niin kuinka mä voin olettaa, että se asenne sitten siirtyisi minun hänen miehenä, tai tämän naisen miehenä. Siis, if she doesn't speak well of her own father, she ain't not gonna speak well of you either, motherfucker. Joo, ja tämä korjaamisasia, niin mä tunnistan sen ihan täysin. Ja jos ajatellaan niin kuin omaa elämää, niin kuin mä tuossa viime podissa jo kerroinkin, että lastenkodin, tiedätkö niin kuin kadulta lastenkotiin, ja mä mun ensimmäiseen kirjaakin kirjoitin tämmöisen lauseen, että jokainen ihminen joutuu opettelemaan hyväksi elämässä jommassa kummassa, kylvä keväällä tai kerjää syksyllä. Ja meikäläinen, joka on lapsena kerjännyt, niin tiedän mitä se on. Ja nyt jos ajatellaan polkua, että kuinka paljon molemmilla on tullut turpaa tässä matkan varrella, milloin mistäkin asioista. Ei puhuta nyt menestyksestä, se on eri asia. Me puhutaan siitä, mitä me ollaan ihmisinä ja kuinka paljon meitä on hakattuna. Niin ihan vähän aikaa sitten, vähän työstän tässä nyt suomenkielistä albumia samalla, niin viime viikolla tein laulun, missä mä kirjoitin tämmöisen lauseen, että saat liimata palaseen yhteen sitä mukaan kuin saat. Että kyllä niin kuin ihan murusista tässä on lähdetty rakentelemaan, ja Vaarivainalla olikin sellainen pulaajan ihmisellä sellainen niin kuin tyyli opettaa, että jos vaasi meni paskaksi eikä ollut mitään, niin sitä niin koko perheen tuumista niin liimattiin palasia yhteen siellä, ja niin kauan kunnes se pitää vettä, koska muuten meillä ei ole vaasia. Vaarikin oli 61 vuotta naimisissa. Niin hän vaan totesi niin kuin, tavallaan oppina sen, että mitä on olla mies, niin mies opettaa tätä asiaa, että miten me korjataan asioita. Ja syy miksi hän sanoi, että he sai olla niin pitkään niin kuin naimisissa, niin oli se, että jos jotakin oli rikki, niin se korjattiin ja se korjattiin heti. Tämä oli miehen työ, lähteä tätä korjaamista tekemään. Ja mä oon tuossa kirjannut nyt listaa sitten, me tullaan puhumaan tässä tulevissa podeissa, niin mitä mies edustaa. Mies kantaa itseänsä ja mies edustaa. Miten hän käyttää. Ja rakkaudesta me puhutaan tässä, sivutetaan sitäkin aina vähän väliä, koska me ollaan liitoissa ihanien naisten kanssa ja me halutaan, että se pysyy näin, niin me tehdään kaikkia temppuja. Ja mullakin emäntä laittoi viestiä tuossa vähän aikaa sitten, että hemmetti joutuu vielä olemaan duunissa ja
karmea nälkä, niin mä tiedän tasan tarkkaan, mitä tapahtuu, kun mä pääsen tuosta kaupan kautta himaan. Se on ruokaa odottamassa ja meillä on yhteistä aikaa. Ja rakkaus on rakkaudellisia tekoja. Jos sä niin vielä mietit sitä, että mitä se rakkaus on. Että kun miehen rooli tässä rakkauden näyttämisessä, niin ethän sä nyt kerjää perkele. Jos sä joudut kerjäämään, niin sä oot niin lähtökohtaisesti jo väärässä suunnassa. Mutta se, että sä luot tämmöisiä rituaaleja, niin kuin meilläkin on tää joka-iltainen suihku, niin vaikka olisi mitä ollut, tiedätkö, päivän aikana poksunut ja lapset on aiheuttanut sitä ja tätä ja ollaan jo ollut eri mieltäkin joskus tilanteessa, niin silti at the end of the day, päivän päätteeksi, niin hei kulta, suihkuaika ja sitten mennään. Ja se, on niin kuin se pitää. Ja se on vähän samanlainen juttu kuin se, että me ei koskaan mennä nukkumaan niin kuin pahalla jalalla. Mutta viimeinen asia, mitä me sanotaan joka helvetin ilta, on se, että hei, rakastan sinua ja hyvää yötä kulta. Niin se on niin joka kerta, ihan sama mitä päivää aikana tapahtuu. Viimeinen asia, että kun se on rauhoitettu se sänky, se on rauhoitettua turva-aluetta ja niin kuin, siellä ei tarvitse pelätä yhtään mitään. Niin siellä tehdään tällaiset toivotukset ja se on sitä rakkauden vaalimista. Sitä. Mies pystyy tällaiseen, mies kaipaa tätä itsekin, mutta se on just sillä lailla, että jos et sä tätä opeta ympäristöön, niin suurella todennäköisyydellä sitä ei ole tulossa sieltä takaisinkaan. On niin kuin tiettyjä tasoja, milloin sitä voi tulla ja tietyllä tavalla, mutta loppupelissä niin tämä on jotain, mikä rakennetaan. Ja ainakin itselle kaikki asiat, jos ajatellaan niin kuin miehen mallia ja sitä, että mistä mäkin tuun, niin se on ollut rakentamista. Ihan sieltä ensimmäisestä hetkestä lähtien, tiedätkö, niin jos mä oon siellä lastenkodissa, mä oon selannut jotain, mulle nuoriso-ohjaaja toi jotain amerikkalaisia, tiedätkö, vaikka Budoka-lehtiä tai Mason-läkkiä tai jotain tämmöistä, niitä kasarilehtiä toi vanhasta varastosta. Ja mä siellä sitten välitunnilla mä kattelin tällä tavalla näin niin kuin, Jean-Claude Van Damme on tietysti niin Sprigaatissa tämmöisessä. Nytkin oli joku mainos, missä se veti Sprigaattiin rekkojen välissä. Niin. Mutta silloin se mainosti 90-luvulla niin alussa, niin se mainosti tämmöistä jalkojen venytyslaitetta. Se kickboxeri oli tullut. Mä muistan se Bloodsportti. Joku näistä. Niin sehän oli mun niinku suurin idoli, Van Damme. Potkitaan helikopteripotkua taivaaseen ja vedetään turpaa. Niin se oli niinku suuri idoli. Ja mä katson tämmöistä lehteä, missä Damme on Sprigaatissa siinä keskellä ja mun opettaja Ilkka kävelee mun selän takaa. Ja se kysyy, että mitä se Antti haaveilee siellä. Ja mä sanoin, että hei, katselen tämmöistä laitetta, että kun mäkin potkun yrkeille, että vitsi, että olisi hienoa. Ja se maksoi niinku $1000, eli siis niinku lastenkodissa niin siis on niinku haaveajattelua, ei tule ikinä toteutumaan. Ja sitten Ilkka katteli sitä ja kysyi multa, että haluatko tollasen? Ja mä sitten nauroin sille, että no joo, mutta siis hei, että Amerikat ja rahaa ja kukkuluuru, että ei tule tapahtumaan. Ja se katteli siinä mun olla yli sitä kuvaa tälleen näin ja sanoi, että hei, että tuossa on metallia ja puuta ja kangasta ja näin, että meillä on kaikki kamat löytyy tuolta, että teet tollanen, niin saat 10 veistosta. Mitä? Niin, että teet tollanen, niin saat 10 veistosta. No, koska aletaan tekemään. Ja tästä sanotaan niin kuin seuraavat 4 kuukautta. Mä en tehnyt mitään muuta, kun mä sanoin viimeksi, että lastenkodissa niin yritettiin saada joku koukku nappaamaan, että jos joku juttu nappaa, että lapsi lähtee tekemään, niin sitä opetetaan. Niin mä opin kuule siinä laskemaan etäisyyksiä ja vektoreita ja lujuuksia ja hitsaamaan ja verhoilemaan ja se tuli helvetin hieno siitä laitteesta. Ihan se kesti pitkään, mutta siitä tuli helvetin hieno sitä. Mietin, miten selkäranka suoristui nuorille. Ja nyt se tulee. Se miten se mies tulee, se mies syntyy sieltä, kun se kasvaa tekemällä, by doing. Niin kyllä. Ja kaikki mahdollisuudet, mitä mä tässä elämässä on saanut, on ne ollut mitä tahansa, parempaa parisuhdetta tai työtä tai mitalleja, ne on kaikki ollut työtä. Kaikki mahdollisuudet on näyttänyt työltä. Joo, siis niin kuin mä sanoin viime viikolla, että siis pride is reserved for achievement. Ja siis se, kun puhutaan niin kuin Pride Parade ja Pride-kuukausi, what the fuck is this? I'm sorry, mutta siis pride is the original sin first and foremost. Secondly, pride is reserved for achievement. Eli muistanko oikein? Ylpeys, ahneus, kateus, kohtuuttomuus, vihamielisyys, himo ja veltto. No niin, niitä ei kannata harrastaa. Ja tässä vaiheessa, jos ajatellaan että niin taas, että mikä on vienyt sen nykymiehen tähän surkeaseen tilaan, missä se on, niin se on justiin näitä perussyntejä. Plus sitten se, että niinku katteeton kiitos. Että se, että sä oot vaan olemassa, you got a prize for showing up, motherfucker. se on vähän niin kuin tänä päivänä, joku sanoi tuossa, mä kuuntelin jotain vahingossa autoissa, jotain niin kuin radio tuli päälle, niin että mä en halunnut sitä. Ja siellä puhuttiin tästä, niin joku sanoi siellä tämmöisen lauseen, että tänä päivänä palkka on vaan niin kuin sitä varten, että sä ilmestyt paikalle ja sitten pitää maksaa bonuksia, että sä tekisit töitä saatana. Kyllä. Ja siis se, että jos ajatellaan sitä, että niinku miehet ne on tottuneet, tai meidän yhteiskunta kun ne on mennyt, siis Suomessa erityisesti ollaan menty Pohjoismaissa tämmöisiin niinku feminiinisiin arvoihin, eli pehmeisiin arvoihin, mitä toitettiin mediassa ihan väsymykseen saakka vuosikaudet tuossa
muutama vuosi sitten vielä niitä oli enempi ja enempi paletilla, nykyään ne on itsestäänselvyys. Mutta siis tämä pehmeä johtajuus ja pehmeiden arvojen kautta johtaminen, se ei sovi miehelle pätkääkään. Siis, se ei mene noin. Se ei mene. Tässä on samalla tavalla taas, kun mä viimeksi sanoin, että se tasa-arvo ja se sukupuoli on sotkettu keskenään. Kyllä. Niin ihan yhtä lailla tässä, mitä sä äsken sanoit, niin mies opettelee nämä asiat. Ja mies sanoo tällä tavalla näin. Jos ajatellaan, että mä oon nyt miestä sulle niin kuin, ystävänä. Ja mä näen, että sulla on jotain asioita, mitkä ei mene oikein. Niin mä laitan käden sun olkapäälle ja sanon, että hei, mä rakastan sua veljeni, mutta mä vihaan noita asioita, mitkä satuttaa sua. Kyllä. Näetkö? Noi asiat tuolla, mitkä satuttaa sua. Mä vihaan niitä. Mä rakastan sua, mutta mä vihaan, mitä noi asiat tekee. Ja näin me herätetään huomaamaan. Ja sen jälkeen alkaa se varsinainen jumppa. Siis nyt kun tässä coachina, mä oon ollut siis painicoachina ja sitten PT:nä tässä nyt reilut parikymmentä vuotta, niin se yksi niin kuin sellainen perusslogani, mitä mä viljelen kaikille, on se, että mies haastaa toista. Miehen ystävyys ja miehen, niin kuin, kuinka voisi sanoa, niin kuin se camaraderie, niin se syntyy siitä, että se on haaste. Siksi sä menet salille ja sulla treenikumppani sanoo, no niin, älä on vittu nössö, että nosta saatana! Hei, tää on näin joka paikassa. Niin. Mä oon tuossa auttanut yhtä nuorta kundia, joka just vapautui vankilasta, ja hänen tätinsä pyysi, että mä voisin niin kuin jeesata sitä, näyttää miehen mallia ja niin kuin ohjata suuntaan. Ja me tavattiin, mä autoin, me käytiin keskusteluita, mä annoin paljon treeniohjeita, ruokavalio-ohjeita, ihan kaikkea mahdollista, olla oltu yhteydessä senkin jälkeen. Mutta se sanoi tämmöisen lauseen siellä, että kun linnaki on täynnä niin kuin paskahousuja, siis kun velttoo sakkia, ketkä vaan lorvailee, niin hänellä oli sitten siellä yksi vanha kipparikalla, joka veti perässä ja vei treenaamaan. Että sä nyt täällä saatana sellissä mätäne, vaan sä tulet treenaamaan. Ja pidät itsestäsi huolta ja että noin toiset tuolla, että sä käyttää huumeita ja perseilee, niin sen ei tarvitse olla sun osa elämää. Joo. Sitten kipparikalle käveli kerran gongilla, hänen sellinsä ohi ja oli treenipäivä, oli sovittu, että mennään reenaamaan. Niin toinen sanoi, niin menin jaksen lähteä. Niin mitä tekee kipparikalle? Se sanoi, että ai sä olitkin tommonen paskahousu. Hei kongi, meillä asuu paskahousu täällä, paskahousu! Mitä tapahtui? Kundi seisoo asennossa siinä sellin ovella, joo ei mennä reenaamaan vaan. No tässä oli kaikki tällä viikolla sitten, että mitä on olla taas kerran mies ja mitä se tarkoittaa, että mitä pitää lunastaa, mitä pitää tosissaan toteuttaa, että voi kantaa edes sen manttelin. Että ei se ole vaan pelkkä nimimerkki, mitä liimataan sun niinku työpaitaa ja sitten sen jälkeen sä oot sitä. Ei se toimi sillä tavalla. Ei. Ja meidän aika alkaa olla pikkuhiljaa käytetty. Mä sanon vaan loppuun, ettei unohdin. Ensi kerralla me puhutaan hyväksymisestä, me puhutaan turvallisuudesta ja rehellisyydestä. No, perusprinsiippiä tässä elämässä. Kuitenkin, hyvät naiset ja herrat, tämä on ollut Man Up Podcast, miehisen energian mittari taas kerran, Michael Maijalahti ja Antti Nevalainen teidän palveluksessanne. Ensi viikkoon sitten toivotamme teille reipasta ja hienoa joulun odotusta muutoin. Kyllä, ja ei muuta kuin rupeatte valmistelemaan sitä joulua sinne, niin mies tekee. Kyllä, ei muuta kuin ensi viikkoon. Palataan asiaan. Man the fuck up! Man the fuck up. Man Up Podcast.